se kuulosti siltä, että mun keho olisi puhunut mulle. Ää, joo, minun kehoni puhui minulle. Entistä selkeämmin mä kuulin sen äänen, mitä ennen. Se oli erilaista. Ja se, mitä se sanoi mulle, niin se oli oikeasti kysymys. Ja se kysyi multa, saaks mä ihan oikeasti elää tälleen, kun mä nyt oon elämässä. Ja tästä mulla tuli mieleen se, että mä oon tää on ollut kollektiivinen teema, mä oon huomannut, kun mä oon seurannut somesta ihmisten julkaisuja, mutta myös itseni kohdalla, niin on ollut niin kuin sellaista uudenlaisen elämän sisäänelämistä tavallaan. Eli käytännössä mä huomaan tässä sen, että mä oon tunnistanut itsessäni semmoisen pelon elää tästä hetkestä tehden sellaisia valintoja, jotka tuntuu täysin siltä, miten itse tekisi. Ilman, että siihen vaikuttaa muiden mielipiteet niin kuin manipuloivalla tavalla. Ainahan me vaikututaan ulkopuolisista asioista, aina me otetaan inspiraatio kaikesta, mitä me aistitaan, koetaan, nähdään, kaikkea tällaista. Mutta mä itse nyt puhun kokemuksestani, niin mä tunnistan nyt, mikä tää mun kehon viesti oli, että se uskalsi taas tulla vähän enemmän näkyväksi, että saaks mä ihan oikeasti elää tällä tavalla, on se, että siellä on ollut joku sellainen, se tuntuu vähän loitsulta, joku sellainen kahle, että se on niin automaatio, se on niin hienovaraisesti soluttautunut, ottanut haltuun koko sen olemuksen, että mun keho tässä kohtaa kysyy, että onko oikeasti, saanko elää näin. Ja nämä teemat pallean alueeseen, solarplexukseen ja kurkkukeskukseen ja juurikeskukseen. Juurikeskus on meidän perusturvan keskus, siellä asuu pelot, tämmöiset saanko olla olemassa jutut. No samat jutut asuu kyllä ihan solarplexuksessa tai tässä pallean seuduilla. Saanko olla se kuka olen? Saanko mä ihan oikeasti olla se kuka mä oon? Ja mitä se käytännössä tarkoittaa? Jos mä ajattelen, että hei joo, kyllä mä saan olla se kuka mä oikeasti oon, mutta silti siellä on se pelko, että mä en uskalla olla se, koska mä vaikutun siitä jostain näkymättömästä kahleesta ja semmoisesta vaikuttimesta, kenttätason vaikuttimesta, että miten mun pitäisi elää, minkälaisia valintoja tehdä, niin mä silti en ole se täysin, kuka mä oikeasti olen ja miten mä tunnen, jolloin solarplexus menee myös jumiin. Ja nämä kaikki vaikuttaa siihen, että mä en kuitenkaan, vaikka mä yrittäisin kuinka pinnistää ja olla se, kuka mä olen, niin se aina jää vajaaksi. Koska mä en myöskään uskalla puhua ja ilmaista sitä totuutta ja sitä, mikä on linjassa sen kanssa, miten itse näkee asiat. Sen kautta, mikä on koko ajan se aukeneva yhteys siihen läpi sen kaiken harhan, joka on meidät alun perinkin pitänyt siinä vaikuttimessa, että me ollaan vaan kahleet nilkassa, leuka rinnassa kuljettu toistemme perässä. Ja me tehdään tätä niin vaistomaisesti, automaattisesti, hienovaraisesti, että sitä ei välttämättä edes ymmärrä, ennen kuin siitä loitsusta tavallaan herää. Ja mä puhun nyt loitsusta, mä en tarkoita, no joo, se voi olla, että se on loitsukin, mutta mä en, niin kun, se tuntuu myös siltä. Äsken kun mä tunsin sen, että mun keho sanoi mulle, että saaks mä ihan oikeasti elää näin, niin se oli kun olisi herännyt loitsusta. Ja mä näin taas vähän selkeämmin sen, miten paljon mä oon pelännyt konfliktia siitä, että jos mä sanonkin, että hei, tää ei ole mulle ok tai
tää menee ihan vastoin sitä, että se särkee mun sydämen esimerkiksi. Joku asia, joka tuntuu pahalta. Joku asia, joka on sillä, että hei, älä tuu dumppaa mulle noit sun tunnelasteja. Nämä on vähän niin kuin eri tyylisiä asioita, mutta semmosia niin kuin vaikuttimia. Niin tällaisesta dynamiikasta poisastuminen, koska mä en tiedä mikä se mekaniikka siellä on. Onko se pelkästään esimerkiksi miellyttäjä, kilttityttösyndrooma, mikä tämmönen, mutta mä en usko, että se on pelkästään näistä, se on joku syvempi juttu. Koska tässä samassa syklissä elää, tässä samassa feedback loopissa elää ihmisiä, jotka identifioituu myös muihin rooleihin kuin miellyttäjään ja kilttityttö, vaikka nekin voi ilmeentyä monella eri tavalla. Ja mä tunnistan sen, että esimerkiksi tämmöiset ihmissuhteet, missä on kokenut hyväksikäyttöä tai semmoista manipulaatiota, niin mä en samaan aikaan on uskaltanut seistä semmoisissa tilanteissa, missä kukaan muu ei välttämättä seuraa. Pitänyt vaikka puolia jonkun, kenen puolia ei siinä hetkessä joku toinen pidä, tai puhuu ääneen siitä omasta niin kuin ajasta, jolloin on esimerkiksi elänyt vähän epätasapainoisissa ihmissuhteissa, niin silti mä tunnistin, että vaikka mä olen tavallaan niin kuin työstänyt ja vapautunut niistä dynamiikoista ja työstänyt niitä asioita itsessäni, niin äsken sieltä aukesi taas joku uusi kerros, jolla mä näin taas vähän selkeämmin. Ja tämä avautuminen muuttaa olemista. Se muuttaa ihmissuhteita, se muuttaa sitä olemista, että se ei enää ole niin reaktio. Se ei ole, se on reaktio mielestä irtautumista. Koska sit voi huomata, että monet näistä dynamiikoista tapahtuu nimenomaan sieltä reaktiomielestä elämisen kautta. Ne on erilaisia feedback loopeja. Ja tää oli niin mindblowing, että mä halusin jakaa ja mä halusin puhua tästä niin kuin videolle, vaikka yhtä tärkeää on myös se, että aina ei puhu videolle tai aina ei myöskään puhu julkisesti, koska tärkein on se, että me linjaudutaan itsemme sisällä. Tärkein on neutraloida ja työstää ne asiat meidän sisällä, vaikka todella tärkeää on myös puhua ääneen. Koska esimerkiksi silloin, kun mulla oli itsellä yksi sellainen selkeästi erilainen ihmissuhde, niin siitä ihmissuhteesta, sen ihmissuhteen loitsusta herääminen tapahtui sen kautta, kun mä menin terapiaan ja uskalsin puhua mun terapeutille kaikesta siitä, mitä oli tapahtunut viime aikoina ääneen, koska mä en uskaltanut kertoa niistä kenellekään, koska mä pelkäsin niitä konflikteja ja uhkauksia, mitä siellä oli taustalla vaikuttamassa. Ja siitä lähti se mun matka nähdä maailma uudella tavalla, joka oli myös alku mun syvemmälle heräämiselle. Mutta myöskin kun me eletään tämmöisessä vaihtoehtojen maailmassa, niin
siinä on mahdollisuus, siksi niin kuin esimerkiksi se, että aina vaan niin kuin puhuu kaikki oivallukset ja kaikki ääneen, niin kuin mä nyt tässä teen, mikä tuntuu tähän hetkeen siltä, että okei, nyt mä haluan jakaa tämän, mutta kuitenkin, että kaikkea ei tarvii vaan jakaa, vaan se sisäinen linjaus on se tärkein, mitä voi tehdä, koska silloin kun se täältä meidän sisäkautta eheytyy, niin se tarve lakkaa. Me päästään irti siitä feedback loopista, me päästään irti siitä reaktiomielen ketjusta, joka on se feedback loopi. Eli käytännössä se, että me ollaan uskallettu puhua ääneen ja tulla näkyväksi, astua ulos siitä harhasta ja siitä loitsusta, niin me eheydytään, jolloin se asia neutraloituu meissä ja muuttuu puhtaaksi läsnäoloksi. Ja se läsnäolo tunkeutuu kaiken valheellisen rakenteen läpi, kaiken harhan, se näkee kaiken läpi, jolloin sen ei tarvitse enää reagoida. Sen ei tarvitse reagoitua, koska se on astunut ulos siitä reaktioluupista, feedback loopista, jolloin se voi vapautua elämään. Ja tämä on myös luova prosessi. Se ei ole yksi juttu, vaan se koko ajan näkee sen enemmän joka paikassa, myös itsessään. Eli mä esimerkiksi näen nämä samat traits, onko ne nyt niin kuin tavat, käytöstavat, toimintamallit. Mä näen ne kaikki myös itsessäni, että mä oon itse ollut ihan samanlainen. Mä oon tehnyt itse yhtä kyseenalaisia asioita, omannut kyseenalaisia piirteitä. Mutta jotta ne voi tehdä, niiden kanssa voi tehdä rauhan ja vapautua niistä, joka on se seuraava askel, kun siihen on valmis, kun on saanut ensiksi tultua ulos siitä loitsusta. Mä käytän loitsua, koska se on niin jotenkin kuvaava. Siltä se tuntuu, kun sen oivaltaa. Se oivalluksen hetki tuntuu siltä. Näkökyky aukeaa. Mutta silti ne vaiheet on ollut tosi tärkeitä, että mä edes on koskaan itse pystynyt näkemään sen kaiken. Ja se johtaa siihen, että se meidän syventyvä, syvä läsnäolo voimistuu, jolloin se oleminen pelkästään on jo tosi voimakasta ja voimaannuttavaa. Ja se, että se meidän eheytynyt sisäinen linja, oleminen, kenttä toimii sulavammassa vuorovaikutuksessa keskenään, niin se tekee siitä olemuksesta sen, että se näkee kaiken läpi. Eli kun se näkee ja porautuu kaiken läpi, niin se murtaa ne reaktiomielen loopit. Se paljastaa valheen, jolloin pystyy pysymään siinä linjauksessa nähden koko ajan enemmän ja avarammin, mutta se myös tekee taikoja siihen vielä siinä reaktioluupissa elävälle. Joten siksi on myös erittäin tärkeää, että jokainen uskaltaa valita sen rauhan ja hiljaisuuden, reagoimattomuuden. Ja kun on valmis niiden aiempien askeleiden kanssa ja saanut sen eheyttävän kokemuksen ja tuntee sen turvan, että Jumala, mun on oikeasti turvallista puhua ja elää ja olla täällä ja olla se kuka on, niin astua sille seuraavalle askeleelle. Tulla kokemusasiantuntijaksi ja esimerkiksi muille ohjaamaan pois siitä kehästä. Ja se ei välttämättä tapahdu opettamalla, sanomalla, sanelemalla,
neuvomalla, vaan nimenomaan sen syvenevän läsnäolon kautta, joka on niin vakaa ja läpitunkeva, että sen vaikutusta ei voi olla huomaamatta kenenkään. Kiitos.